No niin, tänään siis näytetään miten laitetaan käynti auto, mikä on 2 päivää seisonut -20 lastella. Auto on 2005 vuosi ja 2.2 moottorilla. Ja ei ole mulla sähkö nyt. Ja mulla on kuuma vettä. Ihan jäistä vettä. Tai sori, kuuma vettä, saatana jäistä. Helvetti. Niin. Aloitusiksi kaatetaan kuuma vettä siihen, missä tulee ilmaa moottorin. Ja jos onnistuks siihen polttoaineelle vielä, mutta aina se ei onnistu. Sitten voi vielä tähän pumpulle voi vielä kaatata kuuma vettä, että polttoaine olisi lämmin. Ja ilma. Mutta ei näe itsekään enää se mitään. Elikö kuitenkin näin. Nyt laitetaan tekki tähän päälle. Lämpö. Tää ei ole kyllä toi tekki, mitä mä halusin panna.